Tervetuloa takaisin, taistelijat! Vanhin, onko tuo Mattuksen pentu? Se on panttivankeri! Tulee esittäytymään! Pää kiinni, tunnen ne jo! Enkä ole mikään panttivanki, lähdin omasta tahdostani! Panttivanki? Annetaan sen mennä, sehän on vasta pentu! Itse olet pentu, Onion! Sitä paitsi en ole panttivanki! En taida edes ymmärtää, mikä panttivanki on. Siinä se nähtiin. Et tajua. Panttivanki tarkoittaa... Turpa kiinni! Valitsen sinut! Olet tästä päästä lähteä minun lakejani. Niin, mikä se... Okei, orja olikaan. Miespalvelija. No, ruvetaan sitten orjaksi. Ai, olet noin innokas. Pääset heti töihin. Kuhmo ilmoittaa mulle sitä. Missä olet kuljunut pääsi? Putosi puusta matkiessa on minua! Jaha, no purentamaan sitten nytti! Sekin Elia! Tuo sattui niin vietävästi! Ei kuhmuja purra pois! Bonnie ei ymmärtänyt mitään maailman menosta. Se oli vain itsekäs pentu, joka oli kasvanut ilman mitään rajoja. Bonnien isä Matteus oli kylmäverinen tappaja, mutta mikään pennussa ei muistuttanut sotureita siitä. Kaiva kuoppa! Niinpä Bonnie ei myöskään saanut soturien vihaa ylleen. Mitä? Kaiva maahan kuoppa! Pitääkö löyskiä vähän vauhtia? Mitä koko rauhuu? Muista, että olet lakeja. Niinhän se olikin. Riittääkö tämän kokoinen? Riittää pois teiltä. Plurts. Eikä. Niin toimittu. Hautassa kunnalla. Jaa. Sinusta tulee vielä kunnon palvelija. Saat palkkioksi kunnia tehtävä. Jees, minkä? Saat minulle takavukseni puhtaaksi. No, mitä odot? No tautsi on paruna! Julkia kääpiä! Miten uskalla potkia herrasi? Pää kiinni, koko ranet kiuli ja paasti! Ahaa, Sasuke suuttui kerrankin. Hyvä, Sasuke, näytä sille! Olette meluneet tarpeeksi! Ole kunnolla! Koko saatanan naapurusta. Nyt me oikeesti, nyt loppu.